mä oon Felix ja mä oon sairastanut tosta 2019 marraskuusta lähtien. Äiti ja iskä näki semmoisen mainoksen, että tämmönen on, ja mä kokeilin, mä olin, että miksei. Siellä on tosi mukavaa, siellä ne ohjaajat on kivoja ja sä pääsee tutustua uusiin ihmisiin ja siellä on semmoista mieluista tekemistä. Siellä on monta semmoista, kenen on tutustunut nyt, että pääsee niinku unohtamaan ne pahat ajatukset, mitkä tulee siihen sairauden ympärille. Siellä ei edes tarvii mainita siitä, että siellä voi olla vaan ihan oma itsensä. Mun mielestä se on tärkeää, että niinku huomaa, että ei ole se ainut osapuoli, ketä tämmöinen tauti koettelee, että se tavallaan helpottaa sitä oloa jollain tavalla. Sillä oli tosi iso merkitys, että just, että olihan se tosi niin kuin sanotaan nuorelle henkilölle semmoinen rankka kokemus, että pääsee vaan just niin kuin viestien kautta ja puheluiden kautta siihen kaverin yhteyksiin. Se on niin kuin tosi rajattua siellä, kun on neljän seinän sisällä, eikä siellä ole hirveästi tekemistä. Kun ei nähnyt muita ihmisiä, mutta sitten kun kuitenkin kuuli ne uudet ihmiset, pystyi jutella niiden kanssa, niin se tuntui tosi mukavalta. Sitä kannattaa järjestää niin sanotusti terveenä ihmisenä, eikä niin osaa arvostaa, mutta sitten kun se sairaus koettelee, eikä pääse niin kuin normaalisti olemaan ihmisten ilmalla, niin sillä on tosi iso merkitys sitten.